No niin, Raimo, onneksi olkoon, sinä täytit 70 vuotta tässä ja sunnuntaina avasit täällä Kivipankilla tämän näyttelyn samalla kun niitä 70-vuotiskahvia täällä joitte, niin minkälainen juhla se kokonaisuudessa oli? Meitä oli sitkot, tuli kaikki Mäntsälästä ja Irjan sukuun ja oli lämpää muistiat jäädä silmäpäivät, kun jätti vuosi, että oli aivan hieno homma. Ja kyllä näitä taulia katsoi porukalla, ne tykkää taulusta hyvin kovasti, niin hyviä tauluja. No sulla on tässä vierellä nyt tämä viimeisimpiä tauluja, ja tämä oli maisema Korpilahdelta, niin kerropa tässä jotakin. Tämä on kesämökki, se on kuvattu kesämökki, kesäinen maisema. Se on. Mulle jäi mieleen tuo vesi, tai jäi mieleen tuo maisema. Ja. No, tässä on nyt 10 vuotta, kun 60-vuotisjuhlia pidit täällä samassa paikassa, ja sitä näyttelyä myös sitten taltioitiin, ja se on siellä arkistossa olemassa. Niin miten sä nyt itse koet niin kun 10 vuodessa kehittynyt? On aika paljon, mutta tuotantolla vertaa ja tätä, niin on paljon kehittynyt tuo kehitys, kun vertaa katsotaan olla tuota vanhempaa tai uudempaa. Tässä tämä jokivirta, se on hieno, kun tulee syksyä, tulee palaakone riittää, jokivirta on hieno syksyä, että rusko on hieno syksynä, että tämä ruskon syksynä on hieno, että minä toivon, että tulee tuntua hienoa, että tämä pilvi on muuten hyvin tullut, tämä pilvi tuli, niin kuvattu, että luonto kuvattu tuo ruskan, se on hieno syksyllä kuvattu. Tässä on kaikki, minusta niin pitää kuullakin syksyyn tässä taulussa, elementit tässä taulussa. Tämä on kattu. Sanotaan vanhaa aitaa kuvattu maaseudulta. Ja tuota järvi siinä on vanhoja rakennuksia, siinä on kuvattu tuolta. Tämä on puita, koivaisena kuvattu. Tämä on semmoinen. Tämä on kuvattu oikein ruska. Jänkä ruska. Ja se on syksyllä hieno. Lapin on, se on värikäs silloin, se on mahtavan näköinen. Tässä nyt on tämä lumiaita. Lumiaita vanhaa tuntuuden, mikä tulee sinne lumiaita teistä. Lumiaita on lumia tuonut, semmoinen lumiaita tehty siihen. Joo, siinä on nyt pari vuotta vanha teos. Mitäs siitä on? Siinä on tunturi ja puitehto on tuo ruska tuolta. Siksi on tämä pistopuut kävelemään ja näitä me pystyy kävelemään sinne jängänä, sitten kun on pehmeitä. Niin niitä pystyy kävelemään näitä puita myötä ihan suora ruskaa ja tunturi tulee ennäksi sitten vielä. Takaisin tulee tunturi eri matkan päähän sitten loppujen lopuksi. Näkyy sitten vähän huippua tunturista pikkusen. Tämä on kuvattu joki. Se vaahtuvaa tuolla, joki vaahtuvaa. Sitten yläpuolella on ruska, kun on syksy, kun on ruskaa punaista. Siinä se ruska tulee sinne pikkuhiljaa, se on kuvattu sillä joki virta yläpuolella. Sitten, että alapuolella tämä muuta heinikkaa, muuta keltaista ruskaa heinon joukossa. Ja tuo järvi. Ja tähän tulee tämä pilvi heijastaa tähän kohtaan värit sitten. Ja tämä heijastaa tänne tämä kohta heijastaa niin veteen värit heijastaa taivaalta. Se on semmoinen, että tuo on kaksi puuta siinä sattunut hassassa siihen varjoon. Ja sitten tämä. Tämä on tätä koivukko. Se on pelkkä koivukko tuolta, ne on vahva ruskattu tuon koivukkoon tuolta, alapuolisten pelto, siinä on ruskaa pelton, varasta kuulaa. Sitten on vanhaa latoa siinä kohdassa, vanha lato kohdassa siihen vielä. Ja täällä kun on ruskaa pensalta, täällä panepaan ruskaa pensalta siinä. Tuo on myös semmoinen mielenkiintoinen tevos. Tämä on Niesinkylän Lapista kuvattu semmoinen, se on sotaa semmoinen sakannan pommitus. Se on Rovaniemi. Se on
Se on semmoinen, kun mennyt ruonnitsiin siihen aikaan, niin tämä yksi kylä tuli niin syrjään. Ne ei siinä osannut mennä sinne, että kylä polttanut ja tuhoamaan. Se kylä jää niin kuin muistoksi ihmiselle ja turisteille muistoksi, että kylä muistoksi. Aina kylä, mikä on jäänyt, ei yksi. Kaikki muuthan piti pommit tekemään ja tuota kaikki muut, mitä saatiin. Tässä on saunaa. Tässä on heidän haasiot. Heidän haasilla, kun ne kesällä on haasia. Entä heidän haasia ole missään muualla enää harvinaista tämä on ennen. Ne on melkein seipäillä nykyisin. Se on semmoinen puu, mitä ei täällä kasvaa, se on vaivaiskoulu. Se koulu kasvaa vain tunturilla pelkästään vaan, se on siellä. Se on semmoinen lyhyt puu ja oksan ja semmoinen kitunen näköinen puu, se on vaivaiskoulu, niin siellä. Se on semmoinen puu, mikä kasvaa Lapissa. Tei täällä. Sitten on tunturit, sitten tuonne ruska tänne, ruska tulee tänne, tulee alas tulee tänne kuusia. Ja ne on näitä vaivaiskoja, sitten siinä on lumia tulee, varjo tulee lumia. Tämä on myös semmoinen. Moni on kahtonut ja tykännyt, että siinä on hyvät värit siinä taulussa ihmisistä. Tämä on kattu Muuramen sauna kyllä, Muuramesta. Nyt sauna kyllä on muuta jäämässä, se on täällä. Onko se vieläkään se paikka, vai olen vieläkään siellä jäämässä, tai ei ollut. Se on keskeiset sauna kyllä. Joo, se valmistuu sinne kaiken aikaa, että niin. Kesällä tämä, taas tekevät. Tämä on kattu kulttuuri, että sauna kyllä. Mutta mä ajattelin, kun me näin sen kuvan, mä ajattelin, että mietin, että tämä on semmoinen muisto, että semmoinen kyllä on Saarnakylän Muuramessa niin muisto, niin se muisto on kankaalle tehty pensillä maalitus kankaalle. Mutta eihän tässä kaikki tässä vielä Saarnakylästä, kun osa vain Saarnakylästä. Niitä on useampi myös sauna varmaan siellä ollut. Parikymmentä sauna. Mutta me sanotaan, että kun tämä saunakylä rakentaa, tekee se on ikuinen huolto, ikuinen korjaus. Siinä saunakylä. Aina pitää korjata. Ja aina maksaa jokaisen korjaamisen saunakylä. Entä korjaus rahoittaa sitten sen kunsa pitämisen saunassa. Se on aika suuri investointi. Mä eteenpäin joku vuosi siinä saunakylässäkin. Ei se raha tule itsestään sinne saunakylä, että turista pitää käydä, että se kannattaa pitää aina kyllä. Mutta se turista jää, niin se ei kannata. Se tuottaa tappiota. Se oli, että lappulunkret se käy. Se on tämä nykyään peliä henki. Tässäkin saunakylässä. Ja se pitää paikkansa. Tämä katsotaan, kun kuitenkin ainakin kieli, että Jäntsä on saanut tämmöisen vanhan kunta, niin on se hieno, että on nähtävä muillekin, että semmoinen saunakylä on perustettu. Ja katsotaan, miten se alkaa menemään. Tuolta on hyvä menestys sinne saunakylälle, jäntsäläisille ja ihmisille. Tuossa vanha kunta, niin on harvoin näkee ne vanhat saunat, että ne on